lintu, jolla oli pahaa mieli. Kuulin äänen hiljaisen. Se soinen raihnaisen. Siellä jokin lintu lauleli ja kurkkuansa availi. Yhtyi siihen kukunta, joka oli kuin sielun puhetta. Siinä hienolla nurmella alkoi uni makea, mut sulo sointujaan lauloi varis laulujaan satakielen äänellä. Se alkoi turkusta päästölle. Sitä siinä kuuntelin, variksen ääntä ihailin. Mistä oli saanut sen äänen suloisen? Eilen rääkyi rumasti, nyt laulaa kauniisti. Lensi siihen satakieli, surullinen oli sen mieli. Varis multa varasti kauniin laulään. Minä taas sen päästelen, variksen äänellä rääkyllen. Hetken heitä katselin, varistaa hieman soimailin. Hän sekä satakieli lintu, jolla oli paha mieli. Varis nöyrästi pyysi häneltä anteeksi. Unesta mä hätkähdin, istumaan säpsähdin, käki sekä satakieli. Linnulla ei enää paha mieli, sillä yhdessä kerran variksen lauloivat laulun yhteisen.